nykyään pitäisi tehdä ilmeisesti semmoisia kanavia, jotka on erikoistuneet yhteen asiaan. Esimerkiksi mun pitäisi erikoistua vaikkapa olemaan yhteiskuntafilosofinen kaveri, tai sit mä olisin se miekkatyyppi tai jotain. Ja mä oon luonnollisesti ollut hirveän paljon tästä vastaan, ja se tavallaan myöskin näkyy seuraajamäärissä, mikä taas sitten ei mua haittaa, koska se ei ole mulle tärkeä kriteeri silloin, kun mä teen tätä kanavalle sisältöjä. Joka tapauksessa on syytä miettiä, että onko ylipäätään mitään järkeä tehdä jotain filosofia- ja miekkablogia, kun voisi samanaikaisesti tehdä kahta erillistä blogia, jolla olisi oleellisesti erilainen sisältö, joihin sitten tulisi juuri siitä asiasta kiinnostuneet ihmiset. Ja mä voisin tehdä ihan samalla lailla sisältöjä, ja nämä kanavat sitten vaan päivittyisi eri tahtia, ja mä saisin tästä sitten ajettua tämmöisen erilaistumisen ja erikoistumisen edut puolelle. Mä näkisin, että tässä on takana oikeastaan se, että miksi nämä on ylipäätään totaalisen eri asia, eli mä näkisin, että niissä on jotain yhteyttä, ja tässä tavallaan näkyy jo sekin, että itse asiassa tämmöinen filosofi-miekkamies on yhdennäköinen tämmöinen arkkityyppi. Sotilaille on tietysti monenlaisia arkkityyppejä, ja sitten tämmöinen filosofi-miekkamies on yksi niistä, ja on hyvä vähän miettiä sitä, että mitä tämä tarkoittaa. Itselleni voisi sanoa, että sekä miekkailu että filosofia on molemmat asioita, jotka vaatii taitoa ja on myöskin semmoisia, että jokaisella on siihen oma mielipide, joka yleensä ei ole kauhean hyvä. Itselleni miekkailu ja filosofin itseidentifiointi on vähän tämmöistä egoistista, jo ihan senkin takia, että se tulee harrastustoiminnan kautta. Tämähän on tämmöinen harrastevapaa-ajan blogi, joka ei tuota mulle minkäännäköistä rahaa esimerkiksi. Ja toisaalta siis voin tietysti ensisijaisesti filosofia, toissijaisesti miekkailija ihan sen takia, että mä oon siihen filosofiapuoleen saanut jonkin verran akateemista koulutusta ja sitten toisaalta mä oon tehnyt sitä paljon enemmän. Mä oon miekkailija toissijaisesti, mutta se on silti oleellinen osa tätä mun kokonaisuutta. Ja tässä mulla sitten tietysti ei ole ihan vastaavan tasoisia meriittejä takana, minkä taakse nojata. Tosin siis täytyy muistaa, että mun loppututkintokin on sitten jotain ihan muuta kuin filosofian puolelta tullutta, mutta on käynyt siellä kuitenkin jonkin verran yliopistolla opintoja tähän liittyen. Yritän jossain määrin yhdistää myös näitä kahta, eli ei ole sattumaa, että mun videoissa esimerkiksi filosofia-osiossa takana iso kasakin miekkoja tai yksi tai kaksi miekkaa tai jotain muuta vastaavaa, ja sitten taas mun miekkailuvideoiden taustalla on yleensä kirjahyllyjä, ja täällä mä haluan vähän niin kuin luoda alitajuntaan sen yhteyden, että mä en toimi kummassakaan tapauksessa tyhjössä. Eli mulla on joku ympäristö, mistä mulla nousee asioita mieleen ja toimintaan ja kaikkeen. Ja toisaalta siis tietysti myöskin nykyaikanahan tämä historiallisen miekkailun tutustuminen vaatii aika paljon lukemista. Ja sun täytyy ymmärtää myöskin menneen ajan filosofioita, koska se selittää, minkä takia niissä manuaaleissa on niitä asioita, mitä niissä on. Ja esimerkiksi sen ajatukset esimerkiksi siitä, että miten kappaleet liikkuu, selittää sitä, että minkä takia tiettyjä asioita on kuvattu tietyllä tavalla. Että esimerkiksi, jos halutaan miettiä keskiaikaisia manuaaleja, niin saattaa olla ihan relevanttia, että sä tutustut Aristoteleen näkemyksiin liikkeestä, mikä tietysti nykyaikana ei ole kauhean ajanmukaista, koska tämä tällainen aristoteellinen fysiikka on kumottu jo aikapäiviä sitten. Kaiken kaikkiaan näkisinkin, että voin tarttua filosofian miekkailijan asenteella, nimenomaan asenteella. Ja miekkailuun voidaan taas tarttua konseptoimalla ja asettamalla niitä rationaalisen kuvauksen ja aatehistoriallisen kontekstin ja kaikkeen muuhun tämmöiseen, joka on itse asiassa äärimmäisen filosofista. Lisäksi on tietysti hyvä tiedostaa, että koska olen renessanssimies, niin renessanssiajan ihanteet oli semmoisia, että niissä noustaan individualismiin, mennään humanismi edellä, yleissivistys ja taiteet on mukana, eli sä olet rationaalinen olento, jolla on kaikki kulttuuriset elementit mukana, ja sä et torju niitä, ja itse asiassa tästä syntyy sitten semmoinen kokonaisuus, joka ei ole kauhean modernia, eli nykyaikainen ihminenhän on nimenomaan spesialisti. Renessanssimieheksi identifioituminen on ollut sinänsä mulle kätevää, koska se on samanaikaisesti äärimmäisen itseriittosta,
mutta samanaikaisesti äärimmäisen itse ironista, koska mähän olen molempia samanaikaisesti, vaikka ei saattaa vaikuttaa siltä, että näitä ei edes voisi yhdistää. Mutta mähän olen todella egoistinen kaveri, joka on tietoinen siitä, ja mä en millään lailla rumuta sitä, että mä en tiedä sitä. Ja tästä syntyy sitten tietysti se, että mä tiedostan omat paheeni ja suhtaudun niihin huvittuneisuudella semmoisella tavalla, joka niin kuin kaiken kaikkiaan voisi olla nöyryyttävää, kunnes tajuaa, että hetkinen, tämä kaveri on niin egoistinen, että siihen tämä egoismia ei lommouta edes se, että se tiedostaa, että hän on tyhjä kupla. Nykyaikainen ihminen on spesialisti. Renessanssimies on ajastaan useita vuosia jäljessä. Ja lisäksi historiallinen miekkailu on mahdollista sitoa tähän renessanssiaikaan, joten tämä termi oli sinänsäkin näppärä. Ja jos mulla ei olisi sitä miekkailupuolta mukana, niin mä olisin varmaan nimennyt tämän filosofiakanavan joksikin ihan muus kuin renessanssimieheyden kautta. Sama juttu tietysti olisi käynyt miekkailunkin kautta, että mä olisin varmaan korostanut pikkasen jotain muuta. Että mun mielestä tämä, että täällä on sekä filosofiaa että miekkailu samassa blogissa, kuuluu tähän tämän kyseisen otsikon alle niin sanotusti. Lisäksi minun on syytä tiedottaa ja signaloida, että debatoin sosiaalisen ja inhimillisen elämän kaikilla tasoilla. Olipa se sitten argumentointia, snobistista filosofiointia, ylipäätään tämmöistä besserwisseröintiä, vinoilua, muuta sosiaalista agroilua, pilkkaa, tarvittaisi tietysti myös itsepuolustuksellisuutta, niin kaikki nämä yksilöllisen ihmisen konfliktin hallinnan tasot on vähän niin kuin semmoisia, että mä tulen niissä toimeen, samalla kuitenkin olematta poliittinen ihminen. Mullahan on nimenomaan se, että mun systeemit toimii vähän niin kuin silleen, että mä hoidan nämä asiat itse. Se on vähän silleen, että jos joku tulee mulle sanomaan, että hän on aktiivinen puoluepolitiikassa tai muussa, niin mä ajattelen tästä kaverista pikkasen vähemmän sen jälkeen. Nyt ihan hirveästi, mutta se ei ole mikään bonus mulle. Mä haluankin sen takia nimenomaan korostaa tämmöistä itsellisyyttä jokaisella yksilötasoisen konfliktin tasolla, joka ei tarkoita, että mä olisin mestarillinen niissä kaikissa tai edes merkittävän hyvä niissä kaikissa, vaan nimenomaan se, että mä yksilönä pärjään varsin hyvin jokaisella näillä alueilla. Eli sun kannattaa arvoita spesialistiksi, jos sä haluat ylipäätään pärjätä mulle jollain alueella. Se on vähän niin kuin se yleiskuva, mikä musta tietysti muutenkin varmaan kumpuaa. Kun pitää olla kiinnostunut vähän kaikesta, niin tämmöisen laajan yleissivistyksen kanssa kamppailuun tarvitaan nimenomaan sitä, että ollaan spesialisteja. Eli moderni ihminen pärjää mun kanssa kyllä, mutta esimoderni ei. Musta on tätä kautta aika lailla ilmiselvää, että miekkamiehenä mä en ole esimerkiksi uhriutuva, vaan katkeroituva tyyppi. Molemmissa näissä on tietysti kysymys siitä, että sut on lannistettu, mutta näiden asenneero on siinä, että uhriutumista käytetään silloin, kun saadaan muita puolelle. Se on kätevä keino politisoida asia. Katkeroituminen taas on yksilöllisyyttä, jonka takana on se, että jos asialle ei itse tee jotain, ei niille kukaan muukaan sitä tee. Ja tämä ei välttämättä tarkoita, että sulla on mahti muuttaa näitä asioita. Herrasmiehenä olen valmis puolustamaan näkymyksiäni ja itseäni niin sanallisesti, loogisesti kuin tarvittaessa väkivaltaisestikin, mutta se ei tarkoita sitä, että mä voittasin. Miekka on tietysti tässä siitä hyvä asevalinta, että se on korostetusti jotain, joka ei ole koskaan ollut pääaseena sodassa. Esimerkiksi samuraat ja ritarit käytti ihan muita aseita kuin sitä katanaa tai pitkää miekkaa. Eli näitä miekkoja on kannettu vara-aseina, kakkosaseina ja muina vastaavina mukana. Sekä tietysti katana ja miekka muutenkin on ollut sitä ase, jota on kannettu sodan ulkopuolella tämmöisten tietyn näköisten eliittien toimesta. Ja se on tässä kontekstissa ollut nimenomaan tällainen sosiaalisen brassailun ja statuksen osoittamisen ase, että henkilökohtaisten välien selvittelyjen ase, eli se on itsepuolustuksellinen. Ja näin ollen tämä miekka, toisin kuin esimerkiksi tappara, asettaa mut soveliaasti just siihen kontekstiin, johon haluan vähän niin kuin signaloida itseäni blogillani, siitä huolimatta, että esimerkiksi eilisissä treeneissä mun mielestä niin paikoitellen joissain kohdin jopa ihan itseäni tyytyväisenä harrastin keihästä. Mutta jos mä sanoisin, että mä oon keihäsmies, niin se antaisi erinäköisen signaalin kuin se, että mä siitä ihan samasta manuaalista käyn pitkää miekkaa. Tämä on mun mielestä hirmu tärkeä asia, kun mietitään sitä, että minkä takia tämmöinen filosofimiekkamies on järkevä identifiointilelu itselleni. Mutta tietysti joku voisi ajatella, että mitä tämä kaveri puhuu itsestään, että kenties miekkailussa ja filosofioinnissa on jotain enemmän.
Ja onhan näitä tosi hyviä filosofimiekkailijoita ollut. Esimerkiksi itse René Descartes oli semmoinen, että hän oli sekä filosofi että miekkamies. Tiedetään, että hän kävi kaksintaisteluja Ranskassa ja hän tiedettävästi jopa kirjoitti miekkailua opettaneen teoksen. Tämä on valitettavasti hukkunut historian syövereihin, eli tämä Descartesin teos ei ole säilynyt, mutta tiedetään kuitenkin, että hän on semmoisen kirjoittanut ja tiedetään siitä sen verran, että Descartes arvosti matemaattista tarkkuutta tässä miekkailussa ja nimenomaan siis asiassa, joka siihen aikaan helposti miellettiin väkivaltaiseksi ja impulsiiviseksi. Ja näin ollen olisi erotettavissa tämmöinen miekkailu aggressiivisena alemman tyylin väkivaltana ja miekkailu henkisiä kykyjä vaativana taitona, jossa on lopputuloksena myös kyky väkivalta. Tämähän on yksi jujutsun harrastaja sanoi mulle tästä tosi hyvin, että hän on jujutsussa huomannut sen, että heille tulee aina välistä semmoisia pieniä kavereita, jotka ei ole siis kauhean skrodeja ja isoja, ja jokin syttyy niiden sisällä. Että sinne tulee niitä semmoisia isoja kavereita, jotka on vahvoja ja niiden, ne on 12-vuotiaita ja niillä kasvaa rintakarvat ja niiden rystyset laahaa maata. Ja ne ei tavallaan ajattele, että niillä on semmoisesta jostain jujutsusta ihan hirveän paljon hyötyä. Ja ne sitten menee mieluummin tietysti jonkin, jossa ne saa käyttää hyväkseen näitä etuja, mitkä niille luonto on antanut. Mutta sitten ne pienemmät kaverit, jotka rupeaa harrastamaan jujutsua, niin ne tajuaa sen, että jos no, niillä on muita lahjoja, ja jos ne osaa käyttää niitä oikein, niin juman kekka, ne päihittää sen ison kaverin. Tässä on jotain, joka yhdistää silleen, että sä voit olla miekkailija semmoisella älyllisellä tavalla. Joka tarkoittaa sitä, että näin yleisesti ottaen filosofia ei ole kauhean miekkailullista tai miekkailu ei ole kauhean filosofista, mutta silti on olemassa sellainen spesifi alatyyppi, joka voidaan ajatella, että sä oot rationaalinen filosofinen miekkailija. Ja nämä olisi keskenään yhteen sovitettavissa olevia elementtejä, eli niiden välissä ei ole ristiriita. Ja sitten tietysti tässä on jotain vähän enemmänkin. Jos ihmisille ruvetaan puhumaan filosofimiekkailijoista, niin niille tulee samurait mieleen. Ei jostain syystä ritarit, mutta jos nyt sitten mietitään vaikka kieltämättä taiteellista Mushashia, joka Gorin no Shossa opettaa, että on syytä opetella kaikkien ammattien taitoja ja miettiä, että miten ne sopii yhteen miekkailun kanssa, niin hän tosiaan on tämmöinen 1600-luvun toiminut kirjansa kirjoittanut kaveri, jonka teos on erikoinen sekoitelma taiteita, miekkailua ja jossain määrin filosofista ajattelua. Ja vielä ankarammaksi homma muuttuu tämän Tashiro Tsuramoton kanssa, kun hän sitten 1700-luvun alkupuolella Hagakuuressa kirjoitteli paljon erinäköisiä eettisiä ja kulttuurisia ja filosofisia asioita nimenomaan tämmöiseen soturitaitoon. Tämä on tietysti ymmärrettävää, koska sen jälkeen kun tämä Togunavan shogunaatti torppasi Siramban kapinan 1638, niin Japanissa oli tämän jälkeen 200 vuoden rauhan aika. Toisin sanoen Hagakuuressa vähän niin kuin jälkikäteen luotiin semmoista Bushido-ihannetta ja haikailtiin menneeseen sota-aikaan nostalgisesti ihan sen takia, että soturiluokan rooli rauhan aikana on hankala. Koska millä sä oikeutat itsesi, jos sä oot sotilas ja sulla ei ole 200 vuoteen sotaa? Se on 10 sukupolvea semmoista toimintaa, missä sulla on ammattikunta, millä ei ole ollut tarvetta tavallaan. Ja sen takia ei ole ihme, että Hagakuuressa on tosi hengellinen ja filosofinen ote. Koska sen on kirjoittanut kaveri, joka on sotilas, jolla ei ole roolia, sillä on paljon vapaa-aikaa. Tietysti tätä voisi jatkaa antamalla hirveän pitkä luettelo uskonnollisista, hengellisistä ja filosofisista miekkailijoista, mutta vaikka luettelo olisi miten pitkä, niin tämä nyt olisi kaiken kaikkiaan vaan kokoelma anekdootteja, jotka ei ole sama asia kuin filosofian ja miekkailun yhdistäminen tai niiden yhteyden löytäminen. Yhteys ei taatusti synny luettelemalla ihmisiä, jotka on sekä miekkailijoita ja filosofeja. Se olisi vähän sama kuin selittäisi, että tiede on yhteen sopivaa kristiuskon kanssa, vaan sillä, että antaa ison luettelo ihmisistä, jotka on ollut sekä tiedemiehiä että kristittyjä. Perhaps true but irrelevant, kun ihmiset ei ole välttämättä kauhean koherentteja. Ja sitten toisaalta, no se voi olla, että vaikka ne olisikin yhteen sovitettavissa jotenkin, niin ne ei välttämättä sovi kauhean hyvin yhteen, eli se, että on paljon ihmisiä, jotka on sekä tiedemiehiä että toinen joukko, jotka on kristittyjä, niin ne yleensä nyt jossain vaiheessa menee päällekkäin. Että maailmassa on paljon miekkailijoita ja maailmassa on paljon filosofisesti ajattelevia ihmisiä, johtaa väistämättä siihen, että siellä on se overlapping
missä ollaan sitten molempia samanaikaisesti. Mä nostan enemmän esiin sitä, että miten filosofialla ja miekkailulla on enemmän kuin yhteys. Ja tämä tavallaan yhteys on semmoinen, että se on olemassa ja se selittää, minkä takia filosofimiekkailija on hyvä arkkityyppi, kun taas sitten se ei välttämättä sano sitä, että olisi aito yhteys siinä mielessä, että miekkailu olisi erityisen filosofista tai filosofia erityisen miekkailullista. Tärkeimmät elementit tässä on ennen kaikkea vapaa-aika, se sosiaaliskulttuurinen konteksti, missä sä olet, ja se, keitä ihmisiä ylipäätään kuunnellaan. Tämä on hyvin mielenkiintoinen kysymys, koska sä oot maajussi ja sulla on hyviä ajatuksia. Kuka välittää, sä oot maajussi? Etenkin historiallisen aikana, että sulla ei sulla ole aikaa kertoa sitä jollekin. Sulla on esimerkiksi, jos sä keksit hyvän filosofian, niin sen selittäminen vaatii usein niin paljon aikaa, että sulla ei ole yksinkertaisesti saada ketään kuuntelemaan sitä niin, että se leviäisi. Eli sulla ei ole aikaa kirjoittaa niitä sun ajatuksia ylös, jos sä et osaa, varsinkaan sä et osaa kirjoittaa. Ja minkä ihmeen takia joku kirjoitustaitoinen kuluttaisi aikaansa siihen, että keräisi talteen sun mielipiteitäsi ja sun ajatuksiasi, jos sun oikeasti samanaikaisesti pitäisi olla kuokkimassa peltoa tai jotain muuta vastaavaa, niin sanotusti rakentavaa, jonka varassa yhteiskunta oikeasti toimii. Ja tässä mielessä sotilaat on aika jännä asia, koska heitä kuunnellaan, heitä on vähän niin kuin pakko kuunnella, koska jos heitä ei kuunnella, niin käy huonosti. Esimerkiksi Japanissahan keisari oli helposti näennäinen johtaja, koska sotilaallinen valta oli vallankäytön ytimessä. Ei hyödyllisyyden takia, siis sen takia, että yhteiskunta jotenkin hyötyisi suoraan siitä, että sotilaat tuottaa jotain. Sotilaathan eivät lisää hyvinvointia, sotilaat lähinnä varmistaa muiden tekemää hyvinvointia ja loisi jossain määrin sen päälle. Eli tässä on takana tavallaan se, että sotilaat ja yhteiskunta on vähän semmoisessa roolissa, että yhteiskunta on semmoinen, että kun se kasvaa semmoiseksi, että siellä on jotain haluttavaa, niin se muuttuu haluttavaksi myös ryöstelylle. Ja tämä tarkoittaa sitä, että sulla on ensinnäkin niitä ryöstelijäsotureita, että niitä sotureita, jotka sitten on olemassa sen takia, että he puolustaa tätä yhteisöä siltä, että ne ryöstelijäsoturit ei menestyisi hyvin. Eli väkivallassa on jotain semmoista, joka noudattaa omia teitään. Sotilas voi ampua keskustelijan ja diplomaatin, mutta diplomaatti ei voi ovelilla sanoillaan pysäyttää luotia. Sotilaalla onkin aina ollut semmoinen erikoinen rooli, että he ei oikeasti tavallaan tuota yhtään mitään. He on valtion kannalta jossain määrin kuluerä, jota tarvitaan lähinnä erikoisten ja erityisten ja harvinaisten kriisien aikana. Ja muutoin ne on vähän niin kuin vakuutusmaksut. Enimmäkseen ne luo vaan lovea lompakkoon, mutta kuitenkin niitä ylläpidetään niin sanotusti varmuuden vuoksi ihan sen takia, että sit jos käykin huonosti, niin on hyvä olla tällainen backup plan. Eli ne ei ole missään määrin semmoinen ensisijainen toimintatapa oikein missään kulttuurissa, eli sotilaskulttuuri voi elää korkeintaan ryöstelyllä, jossa ne ei itse tuota mitään. Muut yhteiskunnat rakentuu sen varaa, että niillä on ihmisiä, jotka niin sanotusti tuottaa jotain ja luo sille lisäarvoa, mikä on tuotettu. Mutta sotilaita on tosiaan silti pakko kuunnella, koska jos heitä ei kuuntele, niin he kyllä pistää sut kuuntelemaan. Lisäksi sotilailla on usein semmoista eliittiä, joka on aika laajasti yhteydessä valtioon, joka sillä lailla, että ne kaappaa sen vallan, tai sitten he vähintään toimivat yhteydessä tämän valtion johdon kanssa. Ja tämä johtaa siihen, että he usein joutuu esimerkiksi hankkimaan mokuja. Heillä on jotain rivitason sotilaita, joille joudutaan jotenkin perustelemaan se, että minkä ihmeen takia niiden tulisi tulla puolustamaan tätä maata sen sijaan, että he tekisivät omiaan ja muuta vastaavaa. Ja tämä tehdään nokarkeasti ottaen tosi usein propagandalla, joka taas johtaa erilaisiin perusteluavaruuksiin, on eettisiä ja velvollisuuksia korostavia näkemyksiä, jotka on suoraan jonkin näistä filosofiaa, tai jos ei ole, niin ne vähintään kiertelee sen reuna-alueella. Mitä esimerkiksi kunfutselaisuutta, jossa perusteltiin sotilaallisuutta sillä lailla, että se hyödytti yhteisöä nimenomaan tällaisen kriisin ja uhan alla varsin tällaisella yksiselitteisellä tavalla, ja teki sen tällaisessa kontekstissa, missä jos sä olit kauppias, niin sulla saattoi olla omaisuutta, mutta sua katsottiin vähän alas sen takia, että kunfutselaisessa kontekstissa se kauppias on vaan joku, joka myy muiden tekemiä asioita, ja koska hän ei tee ja luo näitä esineitä, mitä hän myy, niin se on vähän semmoinen kakkosluokan duunintekijä. Mutta sen sijaan, jos olisit sitten rikas
tyyppi, joka joko rahoitti armeijan toimintaa tai rupesi itse sitten toimimaan jossain vaiheessa vähän aikaa sotilaana, niin hän vähän niin kuin osti itselleen statusta, jonka avulla he sitten voivat jatkaa sitä kaupankäyntiään ja olla arvostettuja kauppiaita myöskin tällaisella filosofis-sosiaalisella kulmalla. Ja tämä on hyvin mielenkiintoinen kysymys, että onko tällainen kungfut sellainen filosofia sitten propagandaa vai ei. Näkisin, että se on filosofiaa ja propagandaa semmoisella hyvin mielenkiintoisella tavalla samanaikaisesti. Mutta tästä huolimatta ei sitten tosiaan ole ihme, että rauhan aikana sotilaseliitti, eli ne, jotka lähettää muita sotimaan, muita sotilaita vastaan, on tyyppejä, jotka on samanaikaisesti ammattilaisia, joilla on yhteiskunnassa status, ja tämä status vapauttaa ne siihen, että niiden ei tarvitse tehdä banaaleja töitä. Mutta samalla niillä ei ole oikein roolia, joka niitä olisi pakko suorittaa, jolloin nämä kavereilla on paljon vapaa-aikaa. Sotilas, joka ei sodi, on tilanteessa, jossa esimerkiksi maajussi ei oikein ikinä voi olla. Ei ole mitään tuottavaa tekemistä, aika on pakka saada kulumaan jotenkin, ja filosofiointiin saa kulumaan aikaa just niin paljon kuin haluaa. Ja mä sanon tämän kaikille hyvällä. Osa ehkä tietääkin, että mähän aikanaan suunnittelin biologisryhtymistä, että mä hain yliopistossakin ensisijassa biologiaa. Ja mun kiinnostuksen kohteet oli syvemmin luonnontieteissä. Mutta filosofias oli semmoinen etu, joka oli mulle tosi tarpeellinen. Mä nimittäin jouduin kulkemaan tosi paljon junalla, joka tarkoittaa sitä, että mulla oli joka ikinen päivä tosi paljon pakotettua ja hyvin tylsää vapaa-aikaa. Mä en aja sitä junaa. Ne maisemat on joka päivä samoja, ja mulla menee joka viikko semmoinen, sanotaan 10 tuntia, jos menee tunti yhteen suuntaan joka päivä, niin se on helposti 5 päivää viikossa, niin se on semmoinen 10 tuntia viikossa. Filosofiassa on semmoinen etu, kuin mitä luonnontieteessä ei ole. Sitä voi tehdä ihan ilman välineitä. Sä et tarvii mitään työkaluja. Sun ei tarvitse tehdä empiirisiä testejä. Tämä filosofia on tosi kätevä nimenomaan silloin, jos sulla on tällaista vapaa-aikaa, jos sulla ei esimerkiksi ole tieteellisiä työkaluja tai tiedä, että ei ole vielä keksitty. Saan meidän nykyisessä tuntemassa muodossa ainakaan. Sitten on tosiaan syytä muistaakin se, että miekkailutaitohan on liittynyt tämmöisen vapaan eliitin elämään tosi vahvasti. He on ollut nimenomaan vapaata eliittiä siinä mielessä, että heillä on ollut paljon vapaa-aikaa ja he on olleet jopa ylpeitä siitä. Eli heidän ei ole tarvinnut liata käsiään, koska heillä on niin menestynyt systeemi, joka tekee systeemit niiden alaisuudessa. Että heillä on riittävästi alaisia, he on mahtimiehiä ja he osaa johtaa ja hoitaa ne talousasiansa niin, että heidän ei tarvitse itse tehdä mitään. Miekkailutaito on itse asiassa liittynyt yläluokkaisten taitojen joukkoon samalla tavalla kuin kaunotaiteet ja filosofia. Tanssi, miekkailu, taiteet, filosofia on kaikki tämmöisiä yläluokan taitoja, mikä ei tietenkään yllätä, koska heidän johtajuutensa ei nimenomaan ole tarkoittanut sitä, että ne olisi ulkona olleet konkreettisesti vahtimassa muiden tekemisiä, vaan nimenomaan se, että he on voineet elää irrallaan. Eli korkeakulttuuri ja matalakulttuuri on eronneet toisistaan nimenomaan dramaattisten luokkaerojen suhteen, ja näiden luokkaerojen väli ei ole semmoinen, että siellä olisi joku banaali alhaiso, joka on niin tyhmää ja ne ei tee eikä ne osaa, vaan nimenomaan se, että se eliitti ei ollut se kaikista ahkerin lahjakkain ja eniten työtä tekevä, vaan niillä oli yksinkertaisesti paljon enemmän vapaa-aikaa. Ja mä haluan tähän ylätyylisyyteen nostaa tämmöisen hauskan asian, pyrkyryyden, sen takia, että se on mulle itselleni jossain määrin tärkeä juttu. Otetaan esimerkiksi Camillo Agrippa. Mä oon nyt tässä viime aikoina lueskellut sitä Camillo Agrippan miekkailumanuaalin käännöstä, ja sitten siihen on tehty myöskin semmoinen aika pitkä esipuhe, joka avaa sitä kulttuurista ja filosofista taustaa, missä Camillo Agrippa toimi. Ja Agrippahan teki manuaalin, joka oli hyvin monenlaatuinen ja hyvin pyrkyrimäinen. Camillo Agrippa oli egoistinen insinööri, joka teki miekkailumanuaalin, joka oli pullollaan esimerkiksi kulttuurisia referenssejä. Olipa nämä sen miekkailuasian selittämisen kannalta välttämättömiä tai ei, niin Agrippa laittoi ne siihen kirjaansanne, koska Agrippa pystyi tällä näyttämään laajamittaista sivistyneisyyttä. Ja tässä on takana just se, että hän oli insinööri, hän ei ollut aatelinen, vaan päinvastoin hän oli teessä itsemies, jolloin hänen täytyi näyttää tai näytellä talenttia. Ja tämä on tietysti itselleni tosi lohdullista, sillä olen myöskin insinööritasoinen kaveri, joka on lähtöisin kaikkea muuta kuin yläluokasta.